tosta ehjänä. Mutta ajetaan tässä äkkiä se ylös. Katsotaan miten käy. Ei kun otetaan siitä. Nyt. Oota. Tsemppiä jätkä. Joo. Nyt se lähtee. Hyvä Eke! Noniin, kvarkikki lentää saunaan. Hyvä Eke! Se vaatii alumiinia, että se pysyy ilmassa. Oho, tuli mukava vilposa. Vilposa Kiitos, joo. Pitääks heittää löylyä Ja vielä? tää on lämmin. Hei, joku heittää löylyä. Sammy, heitä löylyä. Mä menen tonne eteen. Ei nyt lopee. Ei, kyllä se toimii. Vittu kun tulee kuuma tuolla. Mutta nousee vaan. Mikä siinä sun koneessa oli vikana? Tää pelaa hyvin. Nyt hajoaa. Ei ollut alumiinia. Ei ollut alumiini. Onko teillä video päällä? On. Onko kaljaa kaikilla? Nyt hajoaa. Nyt Ei